Ota valokuvia alueesta. Sitten jatka kuntoutustorniin. Näyttää aika mukavalta. Niin, ja välttele tankkeja. Tiedäthän, ettei sua ammuta pieniksi tahmeiksi palasiksi. Reivitär lähetti veneitä pitämään Niilan armeijaa silmällä. Niiltä voisi liftata kyydin. Niila teki vanhasta pankista päämajan. Se on turvallinen paikka, eikä häntä saa ulos helposti. Kuin Clockworkin silmät. Miksi sinä teet tämän, Niila? Minut lavastettiin! Olen rehellinen! Tietenkin olet. Luin psykologisen profiilisi. Tiedän, että olet rehellinen. Miksi sitten teet tämän minulle? Koska olet rehellinen. Katsos, jahdattuasi Sly Cooperia opit liikaa Claw-gängistä ja sen mausteoperaatioista. Oli vain ajan kysymys ennen kuin selvitit, että olin salainen jäsen. Joten kun Niila antoi tilaisuuden pidättää sinut, tartuin siihen. Elkuri, olet häpeäksi Interpolille. Tuhoamisestasi tulee elämäntyöni. Voi pelkään, että elämäsi ja elämäntyösi eivät kestä kovin pitkään. Kun kiinnitän Clockworkin silmät tähän laitteeseen, minä tulen sanelemaan sinun elämäntyösi. Minua et aivopese niin helposti. Aivan. Ei se helppoa ole, tai kivutonta. Mutta ohjelmoin mielesi uudestaan ja sinä otat tästä syyt niskoillesi. Nyt makaa ja rentoudu, etsi onnellinen paikkasi ja pysy siellä. Ikuisesti. En usko, että sua nähtiin. Ota pari kuvaa ja tule pois sieltä. En. Mun pitää auttaa Karmelitaa. Hän on pulassa. Et voi tehdä nyt mitään. Ota ne kuvat ja palaa turvapaikkaan. Lupaan, että me pelastetaan hänet vielä! Tuo vanha terminaali on yhteydessä tämän tornin järjestelmiin. Meidän pitää saada se päälle! Clockworkin silmät! Ne on yhdistetty tuohon ohjauspaneeliin! Ota kuva konsolista, että voin tutkia asiaa! Mielenkiintoista. Tarkastaja Fox on vankina vanhassa Iron Tech 250:ssa. Julmaa, mutta tehokasta. Nuo ovat Greivittären varjovartioita. Sana raaka ei riitä kuvaamaan heitä. Tuo on mielen sekoitin. En uskonut, että niitä on. Se on puoleksi tiedettä ja puoleksi mustaa magiaa. Tavalliset aseet eivät tepsi siihen. Okei,
Palataan turvapaikkaan ja kyhätään suunnitelma! Tiesin, että hänellä on pahan karman keräjä ylivuodon varalle. Semimaaginen laite, joka imee pahaa karmaa. Tarvitsen sitä imeäkseni karmaa patsaista. Vau, helppoa. Ei ihan. Paha karma on voimakas pimeän voima. Jos vahingoitut keräin hallussasi, olet mennyttä. Vau, vaikeaa. Niin, se on taktinen haaste. Ehkä voin käyttää hautaholvien kuolemanansoja niitä vastaan, jotka yrittävät häiritä ektoplasman keräämistä. Ei varmasti onnistu. Käyttäisin kytkintä vastustajien murskaamiseen ennen kuin he pääsisivät lähelle. Sitä tarkoitin, kun keräimen 4 säiliötä ovat täynnä. Meillä on tarpeeksi mustaa magiaa mielensekoittimen tuhoamiseksi. Tästä. Ei se mitään. 1/4 tankista on täynnä. En ole varma, miten konettasi käytetään, mutta radiokiikarissasi pitäisi näkyä uusi hautaholvi. Thank you.
jatketaan kolmanteen hautaholviin! Radiokiikarissasi pitäisi olla uusi jatkopiste. Enää yksi hautaholvi jäljellä! Tämä alkaa sujua jo! Lähetin sulle juuri uuden jatkopisteen! Mutta se on kaivon sisällä! Nää tajuat kyllä! Mun pitäisi pystyä räjäyttämään Clockworkin silmät irti mielensekoittimesta. Tästä tulee hauskaa! Thank you.
uusi tehtävä! Kiivi sisään ja riko pahan susipapittaren arkku! Kuulostaa ikävältä. Onko se rouva ansainnut tällaisen käsittelyn? Etkö kuunnellut? Hän oli paha susipapitar! Arkun hajoamisen myötä myös muut haamut vapautuvat! Okei. En tiedä mihin tähtäät, mutta vangittujen haamujen vapauttaminen kuulostaa sankarilliselta. Vapauttanut nämä. Miksi mä haluaisin vangita ne uudestaan? Ei hätää. Kaappaat ne vain hetkeksi. Kerää kaikki haamut ja vapauta ne sitten Niilan päämajan savupiippuun. Tajusin. Hän luulee, että se on kreivittären yllätyshyökkäys. Aivan. Jos mä laskin oikein, ja mä lasken aina oikein, Niila reagoi hyökkäykseen hankkimalla lisää tulivoimaa. Mistä kreivittär ei pidä, me rakastetaan. Ja Niila pitää säikäyttää todella. Kreivitär sotaa. Ehkä on aika hankkia ilmatukea. Pari pommikonetta pistää sen puoskarin ruotuun. Hei Murray, näetkö sä kenraalia sieltä? Vain vanhan äijän nousemassa portaita. Anna ulkomuodon hämätä. Se on kenraali Clawfoot. Kaikkien aikojen kovimmista sotilaista sekä linnan turvallisuuspäällikkö. Entä jos hän ei halua tulla? Mä en halua satuttaa häntä. Oi, älä huolehdi siitä. Hän pelkää vain kahta asiaa. Tulta ja vettä. Muilla tavoilla et voisikaan vahingoittaa häntä. Hänestä voi jopa olla apua keikassa. Ammuksena. Vau, kätevää. Hienoa! Tuo hänet turvapaikkaan! Mä merkkasin sen radiokiikariisi! Kenraali Clawfoot, meillä on paljon puhuttavaa. Et sattuisi muistamaan linnan porttien koodeja, Eikö huvita puhua? Mitä pidät tästä sitten? Uuseenkin haaskaa!
Sotilaat hetkeksi! Mukaan tämän käytävän päässä on kannettava virtalähde. Käytävä on kiva termi sille, mikä näyttää ihan keskiaikaiselta kuoleman kujalta. Niin no, vaikka ajatus hyppäämisestä hautakammioon, joka on täpö täynnä teräviä piikkejä, pelottaakin tai oikeastaan hirvittää, se on ainoa tapa saada virtaa siihen kuntoutustornin koneeseen. Jos sitä ei saada päälle, emme voi viedä Clockwerkin silmiä tai vapauttaa Karmelitaa. Sä olet hyvä mies, Bentley. Kato vaan, että noi ansat ei revi sua sadoiksi pikkupalasiksi. Oliko tuo pakko sanoa? Kävele vain elektrodin lähelle ja voilà! Valmistaudu kohtaosi, konna!
sinut, Greivitär! Aiotko vielä toistaa tuota pitkään? Ei onnistu. Olen vakavissani. Nappaan sinut. Nappaan sinut. Oikeasti, nappaan sinut. Niin, olen kuullut. Se oli eka! Kaksi jäljellä! Mun ei kannata vahingoittua kantaessani tätä akkua terminaaleille! Sehän on siis täynnä happoa! Okei! Valmiina toiseen hakkerointinäytökseen! Pitäisi lähestyä henkilöllisyytesi eikä mielesi kautta. Se saattaa auttaa ohittamaan superegosi. Vielä yksi kone, niin mä pääsen pois täältä! Miksi taistella? Etkö halua olla ystäväni? En. Sinä kahdeksanjalkainen lehmä. En! Tietokone käynnistyy ja mun työni täällä on tehty! Äänimodulaatiolaitteen prototyypillä. Käyttääkseen sitä, hänen pitää liittää se satelliittiyhteyteen Niilan päämajan alla. Joten mun varmaan pitää viedä se laite ja ottaa se omaan käyttöömme, jotta me voidaan komentaa Niilan sotureita. Hyvä homma. Sun pitää varastaa pari avainta sieltä täältä, että pääset linnan suojellumpiin alueisiin. Jos kaipaat taskuvarasta, sä tarvit mua. Varasta salakuuntelulaite ja äänimodulaattori ja suuntaa viemäreihin Niilan päämajan alle. Selvä se. Kuuntelulaite on huoneen toisella puolella. Varovasti nyt, okei? Okay?
Kreivittären linnaa vartioidaan tarkkaan, eli täällä on oltava jotain arvokasta. Näpyttele 969. Sä sait raivopommi liikkeen! Upeaa! Se sopii täydellisesti! Kreivittären miehet ovat jo kaivaneet Niilan satelliittikaapelin esiin. Miten mä jatkan? Kiinnitä salakuuntelulaite ja yhdistä äänimodulaattori. Mä testaan turvapaikasta sen toimivuuden. Tästä tulee niin hauskaa! Portille ja sammutan ne kohdevalot. Sillä välin Bentley ja mä kiivetään linnan katolle. Onnea! Toivottavasti kenraali puhui totta! Toi tästä tulee rumaa jälkeä! Upeaa! Valot sammuivat, Bentley! Aika kutsua ratsuväki! Mä yritän löytää ylimääräistä tulivoimaa! Verenjaloiset palkkasotilaat! Linnan puolustukset ovat maassa! Käyttäkää tämä tilaisuus hyväksi ja hyökkätkää kohti linnaa! Oo, hyökkäykseen! Kunnia ja maine! Ei
eiköhän se siitä! Nyt kun olet saanut lietsoa sotaa, huvittaisiko lähteä liitämään? Pidä vain huoli, että saat köydestä kiinni! En halua hukkua! Kiinni! Tilanne voi vaikeutua. Okei! Jatketaan kuntoutustormiin! Palkkasoturit ovat murtautuneet linnaan. Te kaikki, puolustakaa tornia viimeiseen mieheen. Ei huolta, kultaseni. Minulla on yhä aikaa viimeistellä uudelleen säätämisesi. Päästä minut vapaaksi, niin säädän naamaasi. Okei, Kamu. Varjovartijat näyttävät olevan muualla. Oletko valmis vapauttamaan väkivaltaisen prinsessamme? Tuo Irontek on integroitu järjestelmä. Karmelitan siteitä ohjataan varmasti tällä vanhalla terminaalilla. Eristin aivorakenteen. Meistä tulee pian parhaita ystäviä. Okei, paras ystäväni. Kädet ylös, siis ne kaikki. Kultaseni, sinä. Varjovartijat! Varjovartijat! Kaisin senkin noita! Tuo Karmelita yrittää aina ratkaista ongelmat lamannuttajalla. Hän on aika hurja! Varoslai! Tämä saattaa räjähtää kovemmin kuin odotin! Bentley, oletko ok? Tää paikka ei sovi astmaatikolle! Mutta löysin yhden Clockworkin silmistä! Näetkö sä toista? Ei huoltakaan, mut se on turvassa. Mila? Kiitos kun hoiditte kreivittären. Mä en saanut häntä pois Clockworkin silmien luota. Yksi riittänee vanhalle huuhkajalle. Hei hei! Bentley, ota silmä ja pakene ilmalaivalla. Mä otan Niilan kiinni. Mutta suunnitelma! Ei me tästä puhuttu! Huomiopommikoneet! Keskittäkää hyökkäys ilmalaivaan! Varo, Bentley! Sua tulitetaan kohta! Mene laivan tykille ja ole tarkkana!
pitää varoa, mihin menet. Tää paikka on vaarallinen. Uskallakin. Se silmä on minun! Minun! Itse asiassa, herra Cooper, se on minun. Varo, Bentley! Sua tulitetaan kohta. Mene laivan tykille ja ole tarkkana. Okei! Okay. Mä pystyn tähän! Mä pystyn tähän! Tuosta! Skumäärä! Mä jatkan kohtaamispaikkaan! Olet takaisin, Kreivitär! Ilmalaivasi ei pelasta sinua! Hyvät hykkyrät! Sly, kuuletko mua? Karmelita tuhosi ohjausjärjestelmän ja ilmalaiva putoaa epäterveellisen nopeasti! Mä putoan! Alas! Alas! Se silmä kuuluu minulle. Haluan sen takaisin. Eikä. Pidätkö mua hulluna? Ei kun, älä vastaakaan tuohon. Mä en kaipaa sun mielipidettäsi. En hulluna, vaan tyhmänä. Olet typerä pentu, joka yrittää olla isänsä. Niin, tiedän kaiken sinusta ja klaanistasi. Sitten ymmärrät, miksi tämä silmä pitää tuhota. Lyhytnäköinen hölmö. Kapea moraalitulkintasi ei kiinnosta minua. Olen kaiken yläpuolella. Hyvän ja pahan. Ja luulet, että annan silmän jollekin, joka on moraalin yläpuolella? Puhe riittää, itikka. Tulee olemaan helppoa ja hauskaa repiä se kylmästä kuolleesta kädestäsi. Onko täällä ketään? Anna se silmä tänne. Sanoin, että anna se. Pidä kätesi ylhäällä 10 minuuttia lähdettyäni. Minä pahdin sinua. Voi, kaverit antavat tästä selkää. Riittää. Olet osoittanut tapojeni vääryyden. Mä säälin sua. Kaikki koulutus, etkä silti tiedä, mikä on oikein ja väärin. Tiedän tarpeeksi ollakseni valppaana älyllisesti ylivertaisen vihollisen seurassa. Hän vei silmän! Hän vei silmän! Miten tämä toimii? Mitä tämä tekee? Entä tämä? Apua! Karmelita vei silmän! Hän yrittää paeta yhdellä Kreivittären tankeista! Älä murehdi sitä, Kamu! Mä en päästä häntä karkuun! Jatka vaan sen tankin tykittämistä! Tankki on pian käyttökelvoton! Oh yeah. Mä vien silmän, kun Karmeliitta on jumissa tankissaan! Sitten mä haen Bentlin ja me paetaan täältä! Mitä voit, Sly?
Tavataan sitten kohtauspaikalla. Et voi enää paeta. Sä tiedät, että mä voitan sut tappelussa. Joten anna se silmä kiltisti tänne. Olet oikeassa, Cooper. Käsitappelussa olet parempi. Mutta tällä Clockworkin silmällä minä hyökkään mieltäsi vastaan. Sinulla on vahva mieli, Cooper. En olisi arvannutkaan.